Jees, jatkamme jälleen kerran huoltoasematoiminnan ihmeellisessä maailmassa ja tänään olemme katsoneet 2 elokuvaa, jotka molemmat on ohjannut Mark L. Lester ja toisessa näyttelee semmonen herra kuin Mark Dacascos. Kyllä, ja tässä oli semmonen erikoinen piirre myös se, että tällä kertaa olikin valikoitunut meidän videoon semmoset elokuvat, joita me ei kumpikaan oltu ennen nähty. Molempaakaan, tai kumpaakaan. Kyllä. No, Mark L. Lester oli niinku helppo valinta siis silleen, että Niin. mies on kuitenkin kommandon taustalla, niin eipä siinä sitten tarvi muuta kuin laittaa vaan video pyörimään ja katsoa, että mitä sieltä ulos Joo. tulee. Ja myöskin siis on totta kai meille tunnettu kyllä Mark Dacascos. Eli semmosista elokuvasta kuin... Only the Strong, Joo, Drive, joo. sitten Boogie Boy ja sitten ehkä niinku mun mielestä niinku jos puhutaan laadusta hänen elokuvien kohdalla, niin esimerkiksi Crying Freeman on... Crying Freeman on semmonen, mikä meikäläisellä tulee ainakin ensimmäinen mieleen, kun hänestä puhutaan sitten. Ja Susien klaani. Se sai muuten jotain palkintojakin se elokuva sitten. Les Bacs des Loops. Joo. Ranskalainen filmi. Christopherin Kansin jonkinnäköinen hovi-näyttelijä kyseessä. Niin. En mä tiedä, onko tää alun perin siitä? Se oli Havaijilta. Joo. Mark L. Ei kun toi Dacascos. Mark Dacascos, kyllä. Niin. Joo. Kyllä mä sanon niinku Drive, niinku, vittu vetää vertoja vielä tänä päivänäkin ihan mille tahansa potkuelokuvalle. Joo. Ihan saatanan kovaa toimintaa kyllä. Katsokaa se elokuva kyllä. Mutta entäs tämä The Base sitten vuodelta 1999 ja tässä Mark Dacascos näyttelee semmoista miestä nimeltä John Doakes. John Doakes, eikö John Murphy, Joo. se oli se oikein Joo. nimi, sitten se oli toinen se salanimi sitten. Ja se on semmoinen mies, joka on sitten, saa semmoisen Pentagonissa semmoisen salaisen tehtävän, että sen täytyy lähteä tonne semmoisen baseen sitten, jossa epäillään, että siellä armeijan miehet tekee semmoista niin kuin sivubisnestä siitä, että jotain aseita myy huumekartelleille ja ottaa sitten huumeita vastapalveluksena ja niistä tienaa sikana rahaa sitten. Ja kuinka ollakaan, niin Mark Dacascos, kun se menee sinne baseen, niin pienen tappelun ottaa siinä ja se on heti sitten siinä porukassa mukana. Kyllä, kyllä. Koska se niin kun pyrkii luomaan itsellensä mainetta, että okei, mä oon paha poika ja tiedätkö, mut voi ympäri puhua niin kaikkea niin laittomuuksiin. Joo, ja näin. Ja siitä sitten lähteekin sitten tää periaatteessa tarina etenemään sillä lailla, että Mark Dacascos yrittää kerätä niin kuin todistusaineistoa, lähinnä niin kuin nauhoittaa näitä keskusteluja sitten ja yrittää sitten myös niin kuin, saada jotain raskauttavaa sotaoikeudelle sitten näin. Mutta No joo. No siinähän se juoni sitten käytännössä oli. Juoni on siinä ja siis niin kun kysymys nyt kuuluu, että oliko tää viihdyttävä toiminta-elokuva, niin ei. Ei ollut. Kyllä tää niinku on Mark L. Lester ihan heikoimmillaan, jos multa kysyy. Ja sitten tää oli niin, suurin synti tässä oli kyllä se, että tää oli ehkä niinku ennalta arvattavin elokuva ikinä. Että siis me tiedettiin jo ensimmäisen 10 minuutin aikana, että kuka on pahis tai siis kuka niin sanotusti ne yllätykset, mitkä oli tulevinaan loppuvaiheessa, niin tiedettiin jo 10 minuutin jälkeen, että ketkä tulee olemaan. Sen arvasi jo sen juonen silleen niinku ihan täysin. Joo. Ja sitten tää elokuva niin yrittää tehdä suurta salaisuutta sillä, että tiedätkö, onko tämä basin johtaja mukana siinä, niin spoiler, kyllä on, mutta mä veikkaisin, että tiedätkö, henkilö, joka on nähnyt tämän tyylisiä elokuvia, niin ei niinku, tää ei tule mitenkään niinku yllätyksenä heti ensimmäisestä kohtauksesta, miten se esitellään se äijä siinä sitten. Ja, joo, mutta entäs sitten se piti sanoa, että kun on katsonut Mark L. Lesterin se siis kuoleman partio, eli Extreme Justice, niin tämä muistuttaa vähän siitä rakenteeltaan, että siinäkin oli tämmöinen poliisi, joka soluttautuu sitten eliittipoliisien joukkoon, jotka tekee sitten tämmöistä niin kuin laitonta operaatioa, niin tämä vähän muistutti siitä, mutta tämä on vähän niin kuin siinä mielessä tyhmä, kun siis tässä on Mark Dacascos, joka on tunnettu tämmöinen niin kuin potkija äijä ja martial arts äijä, niin tämä aika vähän niin kuin käyttää hyväkseen tätä. Siis tämähän on vittu mun mielestä se kaikista
turhauttavin tässä, niin kun sä tiedät, että kyseessä on ihan saatanan taitava äijä, siis silleen, ja se vielä tekee kaiken lisäksi niin kuin valtaosasta tunteistansa ihan itse. Niin. Ja sitten niin kuin, sä et niin kuin, käytä sitä potentiaalia, mitä sulle niin kuin, lyödään sun eteen. Että mä näin 2 kohtausta, missä se niin kuin, tappeli tässä, ja ne oli tosi lyhkäisiä, Niin. ja muuten sitten vaan paukuteltiin menemään. Mutta siis eikä edes sitäkään. Että, siis ne oli tosi lyhkäisiä ne ammuskelumähinätkin siinä. Että... Joo, että siis lähinnä tämä toiminta, mitä tässä on, ennen kuin sanotaan viimeistä varttia, niin se toiminta on semmoista, että okei, ne menee johonkin ja ne ampuu jonkun tyypin, joka on kusettanut tai pöllinyt rahaa tai jotain semmoista. Eli vähän tämmöistä telotustyylistä niin kuin ammuskelua, että ei se oikein täytä niin kuin tämmöisiä niin kuin aktion elokuvan vaatimuksia, vaan lähinnä niin kuin, tulee mieleen joku jännäri tästä. Niin. Mutta oli siinä nyt sitten lopussa niin kuin ihan hyvät niin kuin se 15 minuuttia sitten, Niin. kun oikeasti päästiin siihen toimintaan. Niin ja sitten se, mä en tiedä paljon tämä budjetti oli, mä väitän, että niinku just ehkä miljoonaan päästään. Joo. Sitäkään. Helvetin halvan näköinen elokuva. Joo, siis tää niinku käytännössä niinku oltiin jossain pimeällä kujalla. Silleen, niinku, tai jossain Varastossa. hallissa. Niin, et siinä se oli niinku, että... Joo. Ja sitten kun tämmönen leffa ehdottomasti vaatii semmoisen niinku tosi karismaattisen pahiksen, niin mulle ei jäänyt mitään Ei käteen. mitään. Siis siinä oli se armeijaporukka. Niin. Ja Joo. nyt kun tästä on ehkä sakeli 2 tuntia, kun me katsottiin tää, niin en muista yhtäkään niistä hahmoista. Niin. Että se ei siinäkään oikein onnistuttu menee niin kuin mihinkään kyllä. No, siis tää on Dakaskoksen varassa, niin kuin, että sillä tätä on lähdetty myymään. Joo. Että... Eikä sekään niin paljon oikeastaan laske niin kuin, tai paina niin kuin puntarissa, kun se ei pääse tekemään sitä tarjoaa parasta antian niin sanotusti. No, sanotaan näin niin nykymaailmalla, tai nykyyleisöllä se voi olla ehkä tutumpi tuosta John Wick 3:sta, mutta ja siinä nyt saatiin jotain jätkästä irti, mutta Sekin on pieni rooli aika lailla siinä sitten. mutta kyllä on niin kuin harmi, että tiiäksä, niin potentiaalinen tyyppi niin kuin supertähteyteen olisi ollut, mutta niin kuin tosi huonosti käytetty hänen niin kuin... Niin. Se vaan jotenkin meni sen potentiaali jotenkin. En osaa sanoa. Joku sen joskus sanoi hienosti, että Drive olisi pitänyt tulla 2 vuotta myöhemmin, niin Mark Dacascos olisi ollut sen jälkeen supertähti. Yeah. Olisi paljon helpompi ollut markkinoida, mutta tämä oli sitten, että tämä oli nyt se tie sitten, mihin hän lähti, että hän alkoi tekemään tämmöisiä turhanpäiväisiä huttuelokuvia ja päätyi hän sitten Growiksi myös. Niin se surullinen TV-sarja sitten. Joo. Kyllä oli kyllä huono. Mitäs sä tästä tykkäsit sitten? Minkälaisen arvosanan sä Kyllä antaisit? ei nyt tällä nyt valitettavasti voi antaa kuin 1,5 tähteä, että siinä se nyt on, koska tämä oli oikeasti todella pitkästyttävä elokuva ja siinä niin kuin odotti sitä loppua ja kun sä tiesit jo miten tämä tulee päättymään, niin sitten vaan niin kuin odoteltiin tuskissaan, että miten tämä nyt loppuu sitten. Joo. Ja liian pitkä taas saatana. Tämä on 97 minuuttia Ja tuntuu vääjäämätön. pitkältä. Ja kun on TV-elokuvasta kysymyksessä, niin Tuntuu lopputekstit kestää sen minuutin. Niin. Niin, että ne ei kestä sitä 10 minuuttia. Tänä ei itse asiassa ei kestänyt. Taisi se olla joku 3 minuuttia. No, wow. Mutta joo, hei, TV-elokuva, sitä täytyy vielä sanoa, että kyllä tässä oli verisiä ampumisia. Joo, sitä oli Että, kyllä. Joo. Niin. Ja sitten mitä tässä oli vielä, mikä oli epätyypillistä Mark Lesterillä, niin tässä ei kyllä ollut mitään one-linereita kyllä moksiskaan. Niin. Että kun tää perustui semmoisen, että pitäisi jotain heittää. Just se loppukohtaus, kun se vittu lyö sen putken sen vattasta läpi ja lentää sinne sähköön. Niin meidän oltiin silleen, että hei sano nyt, että Niin. are you shocked? Ja se on hyvä, kun se muija tuli siihen, niin että oh, I'm shocked. So is he. Joo, he's got electricity. He's an electric now. Now he's an electrifying personality. Niin. joku tämmöinen. Se puuttuu kausi, se ei ollut missään. Kaikki huumorilousta täysin poissaololla kyllä. Tuo on ihme yrmistely alusta loppuun, missä niinku ei niinku ollut oikeasta päätä eikä häntä. Ja tän tyylisiä elokuvia on miljoona tusinassa. Että sä et saa niinku oikeastaan mitään irti. Että. Tuli vielä one-linerista mieleen, niin toi tietysti se Night of the Running Man, se, kun se viiltää, puhkaisee silmät siltä yhdeltä, että I'm blind, I can't see it. Get a dog. Ja sitten se oli vielä kirjoitettu, hanki opas Hanki koira. opas koira. Siis just tämmöstä, ei sen tarvi olla ton kummallisempaa, mutta niin kuin, ei tässä edes yritettä. Niin. Night of the Running Man on Mark Lesterin mun mielestä viimeisin
loistava elokuva. Se pitäisi Ehkä katsoa uudestaan. Niin, ehkä se voi olla ihan totta kyllä, että näin, siihen on mennyt. Ei, no, tuliko se Class of 99 tuli sen jälkeen vai? Ei mun mielestä paljon ennen sitä. Ai okei, no okei, fine. Mutta kuitenkin. Multa tuli se 1,5 tähteä, paljon sulle tuli? Mä annan 2 tähteä kuitenkin, että kyllä tässä nyt oli kuitenkin sellainen koherentti juoni ja siis mä annan nyt paljon paskempaakin, että niinku täysin niinku keskiverto elokuva, mutta en mä nyt ihan noin alas pääse, että 2 tähteä on siinä meikäläisen arvosana tällä. Mua vituttaa siis ei Mark Lester, vaan toi Mark Dacascosin kohtalo. Se mua niinku oikeasti vituttaa, että se on niin... Mä olisin keksinyt sille vittu loistavan uran, jos sitä olisi lähtenyt ihan aidosti rakentamaan. Mutta eihän se kyllä aineita ole, että kyllähän voidaan puhua muistakin toimintatähdistä, mistä ei oikein tullut. Niin. Mutta sitten hei, tässä Kinolorberin Blu-raylla sitten oli tämä toinenkin The Base-elokuva, eli The Base 2 Guilty as Charged. Tosiaan ostin tämmöisen $18 maksaneen Kinolorber-levy ja se on tässä joku pari haastattelua tällä ekstrana ja no joo, vaikka nämä on yhdellä levyllä, niin kuvan laatu ihan ok. Ei tää nyt varmaan $18 niin kuin ihan nyt voi valittaakaan kyllä, että ihan hyvä siihen mielestä. Mutta tosiaan emme ole nähneet tätä jatko-osaakaan, mutta tässä ei enää ole toi Mark Dacascos, vaan tässä on tämmönen uusi äijä, samaa henkilöä näyttelee kuin sitten Antonio Sabato Junior. Kunnon B-luokan ryönää äijä. Joo. Ja siis mä en osaa sanoa yhtäkään filmiä muuta, missä näyttelee Antonio Sabato Junior, mutta osaan sanoa montakin elokuvaa, missä hänen isukkiinsa näyttelee. Eli Antonio Sabato muun muassa Escape from the Bronx ja sitten toi Violence for Kicks ja tusina muuta, kymmeniä varmaan italialaisia 70-80-luvun elokuvia sitten. Joo, juonihän on siis tämmönen, että löytyy epämääräisiä kuolemia, missä kuolee entisiä armeijaukkoja tai niin sanotusti tuomiosta vapautettuja ukkoja alkaa kuolemaan epämääräisissä olosuhteissa. Ja sitten John Murphy tietenkin sitten soluttautuu sitten semmoiseen porukkaan, mikä on niinku sen ympärillä tapahtunut, ne kuolemat on tapahtunut, niin se soluttautuu sinne porukkaan sitten Hawks-nimellä sitten ja sitten alkaa sitten selviämään, että se porukka sitten vähän järjestelee sellaisia niin sanotusti vähän niin kuin tämmöisiä hard target hengissä olevia niin kuin taka-ajo kuolemia. Vähän niin kuin toi armeijan niin kuin tämmönen vigilante-yksikkö, että ne on erikoistunut, että ne hoitelee pois päiviltä semmosia, mikä sotaoikeustuomioistuin on päästänyt niin sanotusti pälkähästä. Eli tää vielä vahvemmin on tää Mark L. Lesterin oma elokuva, siis Kuoleman partio sitten, mutta niin kuin, nyt ei enää olla kartelleissa eikä tässä vaan, niin kuin, nyt ollaan tosiaan oman käden oikeutta jakamassa tässä. Mä haluan, että on varmaan ihan sama kässäri ollut tässä pohjana. Ne on muuttanut vaan sieltä täältä vähän. Niin kuin. Tämä on ihan sama elokuva. Kyllä. Okei, sillä erotuksella, että tässä oli ehkä enemmän toimintaa sitten ja enemmän tappeluita, mikä nyt tietysti ehkä on tässä positiivista kyllä tässä yhteydessä. Ja lisäksi tässä näyttelee tätä pahista sitten James Remar. Oikein näyttelee James Remar, joka on vaikka kuinka monesta leffasta tuttu. Mulla tulee nyt ekana tähän hätään mieleen Warriors. Kyllä. Niin. Sitten tommonen iso musta kaveri kuin Duane Davis. Duane Davis! Niin. Joo, se on vaikka ja missään elokuvassa, kun sen näkee, niin tunnistatte kyllä. Joo, kyllähän tää nyt on mun mielestä onnistuu tässä samassa ideassa paremmin kuin edeltäjänsä. Juuri sen takia, mitä äsken tässä sanoimme, niin tässä on sentään niinku toimintaan keskitytty. Ja tässä on niinku kiva lisämauste on tää, että kun ne meinaa päästää päiviltä tämän kenet nyt päästäänkään, niin sitten ne vie sen mettään ja sitten jahtaa sitä niin siihen tyyliin, hard target tyyliin. Antaa vähän niin kuin mahdollisuuden vielä selviä. Niin, mä en oikein tiedä mikä se pointti on sitten, että nämä riskeeraa tosi paljon tätä operaatioa, kyllä, kun ne tekee tällä, että mä en tajua sitä, että mikä se on. Ja muutenkin niin ei nää kyllä kauhean niin kuin loogisesti operoi kyllä missään vaiheessa tää pahislauma sitten, mutta ei se nyt varmaan ehkä tämän tyylisessä filmissä nyt välttämätöntäkään.
Vähän niin kuin outoa siis silleen, että kun ei ne saa mitään taloudellista hyötyä Niin. tästä, että niin kuin, jotain mielihyvää ne nyt kuitenkin tästä sitten tuntuu siis saavan, että ne päästään niitä henkilöitä. Pointti oli vaan niinku ehkä ylläpitää tämmöistä sotilaan kunniaa ja tämmöistä kunniakoodia ja tämmöistä jotain. Että se oli niinku ainoa feedback. Ja sitten kuten ehkä me ei sanottu tuossa edellisessä, mutta tässäkin oli vähän tämmöinen tosi päälle liimattu romanttinen sivujuoni sitten. Mikä ei kuulu tämmöisiin filmeihin. Se on varmaan jossain niinku vaatimuslistalla, että hei, pitää olla sitten rakastelukohtausta. Tässäkin oli tosi päälle liimattu se. Mä en edes tiedä, vittu, missähän yksikössä niin operoisi miehiä ja naisia tollain. Niin kuin, ehkä joku supererikoisosasto, mutta niin kuin, mä en edes tiedä, mikä vitun yksikö tää edes oli. Ja missä vitun maassa nämä operoi edes, kun ne pystyy niin kuin, tiedätkö, periaatteessa siellä ei ole ketään muuta siellä beississä. Ilmeisesti täällä on niin kuin, ihan yli vaan absoluuttinen valta tällä yhdellä äijällä siellä. Niin kuin vois kuvata siellä jotain niin kuin random spollejakin on siellä, että hei, mikä tää homman nimi, että miksi täällä koko ajan tapellaan? Niin kuin, tää vittu äijä kuristaa sit tuolla niin kuin jossain ruokalassa ja tällä. Siellä mitään lakia niin kuin näytä olevan kyllä. Niin, joo. Tää jotenkin niinku, tää on niin, jos multa kysyy, niin tää on vähän sellainen niinku TV-sarjan avausjakson oloon. Että, Todellakin, joo. että tää olisi voinut niinku ihan helposti niinku olla ihan eri nimellä, ihan eri hahmot sun muuta. Ja sitten niinku tarina jatkunut sitten TV:ssä. Niin, just joku, kun tää The Base vähän niin kuin ehkä rajaa sitä niin kuin tällainen niin kuin johonkin tukikohtaan. Niin se olisi voinut ihan hyvin olla tää Guilty as Charged, niin kuin TV-sarjan pilotti. Kyllä. Tiedätkö, on tämmönen joku spollia, joka menee baseista toiseen tai jostain niin kuin maasta toiseen, selvittelee jotain rikoksia niin kuin, tiedätkö, armeijan tyyppien kesken. Kyllä. Ja tää loppu muuten vähän petaskin sitä, että tässä sinulle uusi tehtävä ja tällä. Ja, mutta eipä sitten jatkunut tarina siitä. no, no edelleen tässä oli jonkun verran verta ja ampumista ja enemmän tappeluita ja ehkä niin kuin enemmän, olisiko tässä ollut enemmän rahaa käytössä? Ehkä marginaali. Joo. No siis se mikä tässä on oleellinen ero on se tosiaan, että James Remar, eli pahis sai sitten karismaattiset kasvot ja tälleen, että se oli se oleellisin ero tuohon edelliseen, että että niin. Kun ykkönen oli täysin Dakaskoksen varassa, niin tämä oli sitten taas niin kuin, että Remar oli niin kuin se, mun mielestä se jätkä, minkä tähden tätä niin kuin vähän niin kuin katsoo. Toi Sapaatto nyt ei sano mulle ikinä mitään, että vähän niin kuin semmoinen niin kuin tosi näin. Niin, mutta se tosiaan, no käykää kattoo niin IMDb:ssä hänen resume-lista, niin ei se kyllä kauhean vakuuttavaa ole. Mies on kanssa ollut kaikki TV-sarjat läpi sun muuta. Että en mä niin kuin lähtisi hänellä tätä elokuvaa myymään kuitenkin. Eikä se varmaan oikein ole menestynytkään sitä. Oli tää ehkä marginaalisesti parempi. Juuri tämän takia, että tässä oli enemmän toimintaa, mutta hyvin marginaalisesti parempi. Ja ei se yhtään auttanut kuule meitä, kun katsottiin nämä molemmat peräkanaa meinaan. Siis ehdottomasti ton ykkösen olisi pitänyt olla näin toiminnan täytteinen ja sitten kakkonen niin kuin huono, tai siis niin kuin vähentää sitä, mutta tässä vaiheessa niin kuin vaurio oli jo tehty, niin oli ohhoja. Jos niin kuin vartti pois, niin olisi saanut ehkä tiiviimmäksi. 80 minuuttia molemmat. That's it. Tämä meni semmoiseksi niin kuin turhan vakavaksi, tai alkoi ottaa itsensä liian vakavissaan, mutta tässä oli kuitenkin yritystä tämän kepeyden puolella. Että vähän, niin kuin sanottu, ihan vähän parempi, mutta ei riittävästi kuitenkaan. Mitä luulet, onko Mark L. Lester yrittänyt tehdä niin kuin omaa toimintafranchisea tässä? Kun se oli kuitenkin executive producer ja molemmat ohjannut ja varmaan käsikirjoitustakin copy-pastannut sieltä kuoleman partiosta nämä jutut. En tiedä, kyllä niinku, tämä on jotenkin niin vitun outoa. Että tonkin jätkän ura niin loistavien elokuvien jälkeen niin lähti yllättävänkin niinkin nopeasti syöksykierteeseen. Niin ja voisiko ehkä niin kuin sanoa, että nämä on ollut tosi niin kuin onnekkaita sattumia, siis Class of 84, Commando ja Showdown in Little Tokyo. Ja no Class of 89 vielä on, 99 on vielä tosi hyvä, mutta voisiko sanoa, että se on vahingossa onnistunut tekemään tällainen. Niin kuin Night of the Running Man. No sekin vielä. Täytyisi uudestaan kyllä katsoa. Onko sä sen The X:n nähnyt? Joo, siinähän on se Hard Targetin se muikkeli pääosassa. Sanois mikä se oli toi. No, kuitenkin. Janshi Budle. Joo, se. Okei. Että kato se.
No, Mulla löytyy se DVD, jos sä haluat tutustua enemmän Mark Lesterin ryönään. Joo. Mutta tähdet sitten tälle. Mä annan tälle 2 tähteä. Joo. Heikot sellaiset. Mä annan kans 2 tähteä, niin kuin sanottu, vähän parempi, mutta ei riittävästi. Että, niin, ja tosiaan, että ehkä jos nyt joskus tulee katsoa, mä vähän suuresti epäilen, että tuleeko ikinä katsottua beissiä, mutta jos sen katsoo, niin varmaan kannattaa katsoa se jälkimmäinen. Joskin siinä ei vaan enää Mark Dacasta koskaan, mutta ei näköjään kaikkea voi saada. Miten vitussa ne ei saanut Dakaskosta tähän 2? Niin? Jaa. Mitä selitystä mä en löytänyt asialle? En osaa kyllä sanoa, että mikä siinä on voinut olla, mutta me emme varmaan ikinä saa tätä. No. No joo, eiköhän sieltä tarpeeksi nyt The Bassista. Kerro, onko sulla mitään sanottavaa The Bassista? Jos ei ole, niin ei se mitään. Kiitämme, että katsoit ja katsotaan sitten taas seuraavalla kerralla jotain toista muuta herkkua sitten. Varmaan toivottavasti vähän parempaa. Ehkä, No niin. toivotaan. Katsokaa elokuvia.